Moi, olen akatemiatutkija Teemu Lyytikäinen. Teen empiiristä tutkimusta talouspolitiikan toimien vaikutuksista erityisesti asuntomarkkinoihin. Käytän ekonometrisia menetelmiä ja laajoja datoja asuntomarkkinoista ja kotitalouksista. Tutkin, miten kotitaloudet valitsevat asuntonsa ja miten hinnat ja vuokrat muodostuvat. Urani sai nykyisen suuntansa oikeastaan jo maisterivaiheessa, kun pääsin harjoittelijaksi Valtion taloudelliseen tutkimuskeskukseen. Huomasin tutkijan työn sopivan minulle. Siihen tarvitaan pitkäjänteisyyttä, uteliaisuutta ja luovuutta. Väitöskirjaa suunnitellessani huomasin, että asuntomarkkinoita ja asuntopolitiikkaa koskevaa luotettavaa tutkimustietoa on vähän ja sille on paljon yhteiskunnallista tilausta. Asuntomarkkinoihin kohdistuvat julkiset toimenpiteet vaikuttavat merkittävästi ihmisten hyvinvointiin, talouden rakenteisiin sekä talouskasvuun. Minua kiinnostaa muun muassa se, miten asumistuki vaikuttaa vuokriin ja asumisvalintoihin, tai miten kiinteistöverot vaikuttavat hintoihin, tai miten asuntojen varainsiirtovero vaikuttaa omistusasujen muuttamiseen. Asuntomarkkinoissa kiinnostaa myös niiden moniulotteisuus. Kun ostamme asunnon, valitsemme myös naapuruston sekä kunnan palvelut ja verot. Asunto ei myöskään ole pelkkä kulutushyödyke, vaan samalla sijoituskohde. Koin VATTissa tehtävän empiirisen talouspolitiikan vaikutusten tutkimuksen tärkeänä, joten jatkoin sillä tiellä. Urani kannalta tärkeä etappi oli professori Heikki A. Loikkasen saama Suomen Akatemian rahoitus asumisen taloushankkeelle, johon pääsin tekemään väitöskirjaani. Hankkeeseen kuului tutkijavierailut Tukholmaan ja Bostoniin. Kansainvälinen verkostoituminen on tärkeää pienen maan pienellä tutkimusalalla. Ongelmien ratkominen ja keskustelu yhdessä kotimaisten ja kansainvälisten kollegojen ja yhteistyökumppanien kanssa on aina ollut hyödyllistä ja innostavaa. Väittelyn jälkeen lähdin postdoc-tutkijaksi London School of Economicsiin. Siellä alkanut tutkimusyhteistyö jatkuu edelleen ja on auttanut laajentamaan osaamistani uusiin teemoihin ja tutkimusmenetelmiin. Tutkijan on tärkeää pystyä vastaanottamaan kritiikkiä. Minua tässä auttaa se, että pyrin suhtautumaan tutkimustyöhöni hieman ulkokohtaisesti ja jopa välttämään liikaa innostumista. Silloin on myös helpompi pysyä objektiivisena. Minulle parasta vastapainoa tutkijan työlle on Lapin erämaa ja siellä kalastus, mahdollisimman kaukana sivistyksestä. Viihdyn muutenkin hyvin omassa kammiossa puurtaessani ja yritän järjestää sille riittävästi aikaa. Pyrin olemaan ennakkoluuloton ja avoin, kun tartun tutkimusongelmaan. Seison sellaistenkin uusien tulosten takana, jotka saattavat olla ristiriidassa aiempien tutkimusten ja yleisen käsityksen kanssa. Loppujen lopuksi minua vie eniten eteenpäin mahdollisuus vaikuttaa positiivisesti yhteiskuntaan tuottamalla tietoa talouden toiminnasta ja talouspolitiikan vaihtoehtojen vaikutuksista.